So you killed the chief, you bastard! Liquid? No, you're not. Don't move! Is this the first time you ever pointed a gun at a person? Your hands are shaking. Can you shoot me, rookie? Careful, I'm no rookie. Liar. That nervous glance, that scared look in your eyes. They're rookie's eyes if I ever saw them. You've never shot a person, am I right? You talk too much. You haven't even taken the safety off, rookie. I told you I'm no rookie! You're not one of them, are you? Open that door. You've got a card, don't you? Why? So we can get the hell out of here! Looks like we'll be a little delayed. What are you doing? Don't think! Shoot! Joo, tota, miten tätä ammuttiin? Tervetuloa! No niin, selvä! What are you waiting for? Shoot! Don't talk to me like a rookie! I'm telling you, shoot! Mä häiritsee tän tyyppi tuo taustalla. Oho. Hei! No joo. Ai. Mulla on kyllä hyvä tihti. Thank you. Tällä ei ole vähän vaikeaa. First person. Ei, mulla on loppu pallo, mitä nyt tehdään? Noni, mä saatiin 200. Ei, granaatti! Hei, mä lähdin lataa. Joka ne tuli loppuun. Painoin. Thanks for the help. Wait! That ass. Who are you? You fool! You've killed him! I'm sorry, sir. His mental shielding was very strong. I could not dive into his mind. Now we'll never get that detonation code. Boss, I have a good idea. What? Good girl. Just like that. Naomi, I just had some kind of hallucination. Is it from the nanomachines? No, Snake. The nanomachines are functioning properly. So what was it? It must have been psychometric interference coming from Psycho Mantis, Foxhound's psychic. Think of it as a mental feedback loop. So that was Mantis. Yep. No niin. Hehe.
täytyy vaan hakee silleen piirrettä. Rationi täältä. Thank you. Näin 3 kutia tossa asees, mut mä en käytä sillä niinku asetta. Onks täällä mitään? Hop. Nope, ei täällä sen kynällä oo mitään. Hetkonen muuten, tuolla mä en käy. Todii, sieltä mä kulletteja lisää. Täältäkin saa lisää kamaa. Onks tuo pöydän alla mitään? Ei oo. Level 6. No. Tänne. Mä en tiedä niinku yhtään, että missä se valikko menee, koska se ei näytä mitään. Kuuluu vaan toi ääni, mutta ei tiedä missä, mihin kerrokseen mä oon menossa. Varmaan toi. Jos se on B2, niin hyvä. Jes. Tänne mä halusinkin. Jes. Se oli muistaakseni täällä reunassa. Tuolla. Holy shit! Muistanutkaan, että täällä on noita. Voi moro. Täytyy olla. Pakko täynnä jotain olla pommi. Jes. Ei sellaisia tarvitaankin. Kolmonen. Toivottavasti tässä ei ole ansalukkua. Mennään tänne olevan. Hitto noi ansalukut. Samperi. Mä tännekin pääsee. Näin. Grenade. Ja tässä sen pitäisi olla. Jes. Mites mä käytän tätä mun C4:sta, niin sitten. Läsikäks on. Okei. Eli nyt mennään niinku näin ja en uskalla mennä tolle alueelle. Näin. Voila! Joskus aikoinaan tuli pyörittyä tuo hiukan kauan. On seuraava paikka, mihinkä täytyy laittaa C4. Tadaa! Näin, eihän tuolla ole mitään. Nope, tänne vain. Ansalukkuja! Ei ollut. Voin olla. Mitä mä teen väärin? Eiks tän pitänyt olla oikee messi? Eiku jaa. Oliks tässä nyt sit se juttu, että jaa niin, tässä on vielä. Täytyy käyttää tätä. Olinpas minä höppänää.
Holy moly. Jaha. Sitten kun se kattoo muualle. Mites sanoitteko, täytyisikö toi hakea tuolta? Totta kai se täytyy hakea sieltä. Hoplaa. Nyt. No niin, nyt mennään taas. No. Mitäs nyt sitten tehdään, kun ei päästä mistään ovesta? Toi on level 6. Toi on level 4. Onks mä nyt missannu jotain? Tuliks mä liian aikaisin tänne vai mikä tässä on itse? What is this dirty moonshine of which you speak? You're the arms tech president, Kenneth Baker, right? Don't worry, I'm here to save you. No, no, don't touch it! C4. Ping. Right. Touch that wire, and the C4 will blow up along with the old man. So you're the one that the boss keeps talking about. You? Special Operations Foxhound.
Revolver Ocelot. I've been waiting for you, Solid Snake. Now we'll see if the man can live up to the legend. This is the greatest handgun ever made. The Colt Single Action Army. 6 bullets, more than enough to kill anything that moves. Now I'll show you why they call me Revolver. Please don't. Draw! Hop! Draw! I love to reload the feeling of that. En näe mihinkä ammu, mutta johonkin tonne. Ja toi yks saa orkasta tossa keskellä. Hop! Nyt täytyy päästä. Hiding won't help you. I understand the bullet you see. Come back here. You better hurry up. Life about me. Hey. Don't you want to settle this? Oh shit, it's not out of here. Get it up. Yes. Ne ei ollut siellä. Yes. Piripiripyön. Lapset pyörät. But to you, it'll be the smell of your own. Eikä hotelot pyöri ja ammuskele. Hitto, sä tänyt sitä. Ammu puut mua vielä kerran. Wait a minute. Matalot! Parkuri. On siellä. Miksi se on? No, et ne ammu sieltä. Mua. Ei niinkaan. Senkin niinkaan. No. No niin. Wait a minute. Tää alkaa käydä aika jännäksi jo. Okei, okay, 3 kertaa tonne sanoo. I love to reload during a battle. There's nothing like the feeling. Oh.
more hitting. Alright. Alive. Let's go! Hiding won't help you. I understand the bullets you see. I make them go where I want. You better hurry up! Vihreä viimein.